Hyvät perheen emännät, soossi, 250 grammaa jauhelihaa tai spagettia, yksi iso puli, 2-3 rikl tomaattisosetta, se on ruokalusikallista. 2-3 ruokalusikallista tomaattisosetta. Automatisointi voittaa nykyisin ala myöskin työissä, keittiöissä. Ensimmäiseksi on syytä hommata jokaiseen kotiin auto- ja tomaattiautomaatti. Tulin juuri sanoneeksi, että automatisointi voittaa nykyisin ala myöskin keittiöissä, niin se ei kuulunut tähän soossiin. Lause automatisointi voittaa nykyisin myöskin ala keittiöissä kuului luentosarjaani automatisointi voittaa nykyisin ala myöskin keittiöissä, niin että nyt kun kirjoitatte ylös tätä soosireseptiä, niin pyyhkikää sitä pois lause. Automatisointi voittaa nykyisin ala myöskin keittiöissä. Vaihtoehtoisesti voitte laittaa tämän ylimääräisen lauseen myöskin sulkumerkkien sisään ja kirjoittaa reunamarginaalin huomautuksen, että lause automatisointi voittaa nykyisin ala myöskin keittiöissä ei lainkaan kuulunut tähän soossireseptiin. Täten ette tarvitse pyyhkiä sitä pois ja sinä voittaa alaa. 2 purjosipulia, 2 porkkana, 1 palsternakka, 1 kupillinen vehnäjauhoja. Vehnäjauhon pitää olla hienoksi jauhettua, ettei jyvät jää killumaan soossin pinnalle. Minulla on tässä pussissa näyte. Tommosia. Yksi kupillinen vehnäjauhoja. Minä en änkytä, se oli vaan täällä 2 kertaan kirjoitettu. Se on niin olennainen osa soossa, ettei jyvä killu pinnalla. Yksi ruoka kupillinen suolaa. 1 kupillinen voita. Yksi pillinen vehnäjauhoja.